mukava kutsu ja muistaakseni luonehdinta kuuluu jotenkin sillä tavalla, että jotenkin positiivisessa hengessä kiltisti tai mitä ne oli ne määrät, että sellaisia terveisiä laitoin tuossa aamupäivän aikana muutaman ajatuksen diallekin, mutta ihan ensimmäinen kentän terveinen on suuri kiitos, lämmin kiitos teille, että te jaksatte tehdä haastavaa työtä, sanoisinko, ei nyt ainakaan liian runsain resurssein, ja hoidatte tärkeää ja arvokasta viranomaistehtävää, jossa on velvoitteita ja suuri vastuu. Ja kiitos, että olette Pirjoon vuosien ajan jo palvellut meitä, ja Juttakin on ollut siinä nyt jo pidemmän aikaa hyvänä kumppanina. Nyt nämä terveiset kentältä tulee valitettavasti erikoissairaanhoidon näkökulmasta siksikin, että en uskalla mennä puhumaan muista näkökulmista, että sieltä yleisöstä ystävällisesti täydentäkää ja kommentoikaa. Mutta nyt ihan jo näitä hilmotietojen käytöstä palvelujen tuottajien kannalta, niin tuossa jo viittasin siihen, että tätä tietojen käyttöä, tämä on lakisääteistä rekisteriviranomaisen tehtävää ja tietojen käyttöä säätelevä lainsäädäntö on itse asiassa parhaillaan muuttumassa. Ja tämä tiedon toisiokäyttö tai sitten THL:lle annettuista tehtävistä tehtävät määrittelevä laki, molemmat ovat muutoksensa, ja tietysti se huoli on, että osataanko ne tehdä sillä tavalla, että ne tulee vastaamaan meidän tulevaan käyttötarkoitukseen tai käyttötarpeeseen. Tämä tilastointi on ihan selkeästi ollut tämmöinen pitkän kaaren käyttötarkoitus, ja THL on sitä tehnyt ansiokkaasti, samoin muut viranomaistahot Suomessa. Me ollaan varmaan yksi tilastojen luvattu maa, mitä tulee erilaisten rekisterien pitämiseen ja niiden historiaan, niiden kattavuuteen, niiden menetelmälliseen laatuun. Mutta sitten se toinen puoli on se, että miten paljon me ollaan osattu itse ottaa hyötyä niistä tilastoista. Ja nyt tämä, mikä terveydenhuollon järjestelmän muutoksessa tulee olemaan meille iso haaste, on tämä yksityisten palvelujen ja työterveydenhuollon näkyväksi tekeminen tilastojen kautta. Siitähän meillä ei ole mitenkään kovin vahvaa perinnettä, ja ne tuottavat kuitenkin merkittävän osan terveydenhuoltopalveluja. Meille ovat jo tuottaneet ja jatkossa tuottavat entistä enemmän. 1 000 000 suomalaisella on yksityinen vakuutus, ja 2 000 000 suomalaista kuuluu työterveyshuollon piiriin. Ja se, että jos me lähdetään tulevaan soteen, niin nämä asiat täytyy olla meillä näkyvinä tiedossa ja ymmärryksessä, niiden vaikutus ja merkitys ja niiden tuottamat palvelut. No sitten tämä tutkimus on THL:ssä mielletty tärkeäksi tehtäväksi, ja tuossa jo viitattiinkin tähän tutkijalähtöiseen tutkimukseen hilmoaineistosta. Ja nyt minun täytyy tässä kohdassa sanoa, että mä henkilökohtaisesti saan aina näppylöitä, kun mä kuulen jonkun täällä THL:n puolella korostavan Hilmon tutkimuskäyttöä. Ja mä saan niitä näppylöitä siksi, että kun mä katson sieltä kentän näkökulmasta, niin meidän ensisijainen asenne ei suinkaan ole se, että kun me täytämme niitä Hilmotietoja, että tässä me toimitamme nyt tietoa THL:n tai kenen tahansa muun palvelujärjestelmän tutkijan käyttöön, vaan kyllä meillä on ihan erilaiset motiivit siinä. Ja jotenkin mä toivoisin, että tämä niin kuin ymmärrys siitä, että meitä ei motivoi yleensä juuri lainkaan se, että me tiedetään, että ne tiedot päätyy tutkimuskäyttöön. Toki mä toinen puoli minua on tutkija, ja ymmärrän sen hirveän hyvin, ja omalta osaltani kaikin tavoin haluan kannustaa ja rohkaista tiedon käyttöä tutkimuksessa, mutta se ei voi olla niin kuin semmoinen ensisijainen käyttötarkoitus. Ja näin ollen se, mikä meille on tärkeää, on tuo seuraava kohta, eli päätöksenteko eri tasoilla, tiedolla johtaminen.
Ja tässä kohdassa niin todella ilahduttavasti Suomessa on herätty puhumaan tiedolla johtamisesta. Se kulkee osittain tämän digitalisaation myötä, mutta toisaalta myös tämä järjestelmän muutos on pakottanut päättäjät eri tasoilla miettimään, millä perusteella päätöksiä tehdään. Ja nyt tämä Hilmo on aivan oleellinen tietolähde. Se on todella tärkeä, arvokas tietolähde Suomessa. Ja sitä voidaan käyttää ohjaukseen. Ja nyt erityisesti, jos se, mitä itse olen näistä järjestämislaeista ollut lukevinani, niin Hilmon kautta kerättävä tieto tulee todellakin jatkossa vaikuttamaan myös meidän resurssiohjaukseen tavalla tai toisella. Siihen toki vaikuttaa muukin väestötieto ja muiden rekisterien tieto, mutta tämä asettaa meidät siis tiedon kirjaajina, tiedon poimijoina ja teille välittävinä tahoina niin ihan vakavan paikan eteen. Eli jos se, miten hyvin me kirjaamme, vaikuttaa jatkossa jollain lailla siihen, millä tavalla resursseja allokoidaan, niin nyt viimeistään on aika ja paikka pistää se oma pesä kuntoon. No sitten, mitä me siellä toimintayksikön tasolla haluttaisiin, toki me saadaan ne Hilmo-tiedot omaan käyttöön. Emme me kaipaa niin kuin suoraa palautetta ehkä niinkään paljon siitä, miltä meidän Hilmo-tilastot näyttää, vaan me nimenomaan halutaan sitä benchmarkingia, eli miltä meidän tiedot näyttää muihin verrattuna. Ja nyt mä toivon, että tässä nämä uudet tikut ja takut ja muut tulee auttamaan meitä myös sen tiedon parempaan saavuttamiseen. Ja THL on tuottanut, tämän sairaaloiden tuottavuusvertailun on tuottanut Perfektiä, kiitos niistä. Ne on tehty niin hyvin, kun ne on ollut mahdollista tehdä. Mutta sitten täällä on tämä PMTT, paljon muita toteuttamattomia tietotarpeita, erityisesti täällä benchmarkingin ja laaturekisterien puolella. Ja tietysti toivoisin, että pääsisimme yhteistyöhön tässä yhä enemmän. No sitten on tämä kehittäminen, joka tulee nyt alueellisesti tai sitten tulevassa maakunnassa keskeiseksi asiaksi. Miten yhdistetään eri tuottajien tiedot, että me voidaan suunnitella toimivia palveluketjuja. Ja tässä kohdassa erityisesti myös nämä yksityisiltä tuottajilta tulevat tiedot täytyy samanvertaisena olla käytettävissä. Ja yksi erityiskohde on palvelujen suurkäyttäjien tunnistaminen. Jos me halutaan päästä jonkinlaisiin säästöihin terveydenhuoltojärjestelmässä, niin tämä kohderyhmä meidän täytyy kyetä tuolla alueella tunnistamaan, ja me emme omin avuin välttämättä sitä kykene. Tässä THL voisi auttaa meitä. Sitten tulee tämä valvonta, jossa tiedetään, että rakenteet ja toimijat on muutoksen kohteena, on selvityshenkilö jättämässä kai vuoden vaihteessa raporttiaan, ja tämä on vielä tämmöinen niin kuin luukku, jota emme ole pystyneet avaamaan tai emme tiedä, mitä siellä takana jatkossa on. Mutta oma valvonta tulee olemaan varmasti yksi, mitä meidän täytyy tehdä, ja siihenkin näitä tietoja tarvitaan. Paljon mulla on aikaa. Okei. No niin, sitten tämä mun toinen dia koskee näitä Hilmon haasteita. Mehän ollaan liikkuvassa junassa, tai en tiedä, onko se vuoristorata vai mikä tämä on, mutta ihan sama kuin tuo muutoksen jatkuva, niin kuin jatkuvan muutoksen realiteetti tuolla toimintayksiköissä, niin ihan samalla tavallahan THL:ssä olette jatkuvan muutoksen keskellä. Me hoidamme potilaita eri tavalla, me kirjaamme eri tavalla, meidän organisaatiot uudelleen organisoituu. Esimerkiksi Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirissä on tehty
tai sanotaan, että on tehty tai tullaan tekemään 5 vuoden sisällä ainakin 5 erilaista organisaatiomuutosta. Osa niistä on toteutettu ja osa on vielä edessä. Eli se, mitä me esimerkiksi Hilmoon kirjaamme, niin ne lähdetiedot on aina pikkusen joka vuosi vähän eri tavalla siellä meidän omassa tietoaltaassa tai mikä se lähde onkaan, niin uudelleen järjestelty, mukaan lukien nyt esimerkiksi tämä päivystyksen järjestäminen yhteispäivystysmallilla, josta ollaan paljon harmaita hiuksia saatu puolin ja toisin, kun olemme yrittäneet miettiä, miten me ne tiedot toimitamme muiden kanssa vertailukelpoisessa muodossa sitten tänne THL. Tämä mitä tässä voitaisiin sitten yhdessä ehkä miettiä ja tehdä paremmin, on se, että jos meidän tiedon käyttötarkoitus olisi todella selkiintynyt sekä teille että meille, se voisi helpottaa meitä, kun me suunnittelemme siellä omassa organisaatiossamme niitä keinoja, miten tietoa tuotetaan ja miten sitä kerätään. Ja välillä mulle tulee sellainen olo, että ne käyttötarkoitukset, jotka joskus on olleet relevantteja, eivät ole enää nykypäivää. Ja nyt meidän pitäisi sillä tavalla olla siinä liikkuvassa junassa hereillä, että me uskalletaan myös kriittisesti tarkastella sitä, että onko kaikki se, mitä me halutaan tietää, relevanttia. Ja löytää keinoja ketterästi siivota pois näitä vanhentuneita asioita ja toisaalta sitten muuttaa sitä tiedonkeruuta. Ja niin vielä, että se trenditieto ei kuitenkaan vaurioituisi liikaa. Ja tämä on niin kuin todellinen haaste. Ja on hienoa, että meillä on näitä yhteistyöryhmiä ja paljon keskustelumahdollisuutta tässä, mutta edelleenkin tarvittaisiin paljon viisaita aivoja, ehkä parvia ja lyö lisää näihin asioihin. Se, mitä te voitte tehdä ja miten voitte auttaa meitä, on se, että käsitteet on yksiselitteisesti määritelty ja annettu selkeät ohjeet tiedon kirjaamiseksi ja poiminnaksi. Ja tähän kohtaan nyt sellainen, mitä tuossa mietiskelin, niin kun meiltä tulee näitä kysymyksiä, tulee täällä, tulee sähköpostitse, minä ainakin suolan teille kysymyksiä vähintäänkin kerran viikossa, niin voisiko ajatella, että teillä olisi semmoinen frequently asked questions -palsta tuolla netissä. Kun te näette kuitenkin paljon vaivaa, te muotoilette hienosti vastauksia, niin ne menisikin julkisesti kaikkien mahdollisten katsottavaksi. Se voisi ehkä olla teidänkin kannalta tehokasta ja ehkä auttaisi meitä itse kutakin sitten löytämään vastauksia jo valmiiksi näihin erilaisiin pulmatilanteisiin, koska niitä tulkinnan paikkoja on todella paljon, niin kuin tässäkin nyt on huomattu. No sitten, jos tämä oli tätä ympäristöä, niin toteutuksesta tiedon kattavuus ja tiedon oikeellisuus on haasteet, niin kuin olette jo todenneet, sen mekin tiedämme ja näemme. Ja juuri se, mitä tuossa sanoin niistä määrittelyistä, niin tiedon määrittely voi vaikuttaa aika paljon meidän päässä siihen tiedon poiminnan tuotantotapaan, siihen onko se vaikeaa tuottaa, onko se kallista tuottaa vai saadaanko me se helposti. Ja tämä on semmoinen riippuvuussuhde, jonka kanssa me joudutaan elämään. Toivoisin, että rinnakkaisuuksista päästäisiin pois. Mä en tiedä, onko tuo hyvä esimerkki, tuo Topia Oide, mutta meidän kannalta siinä kysytään vähän samaa asiaa kahdella eri tavalla. Ja samoin sellaiset päällekkäiset tiedot, jotka on saatavissa tietoa yhdistämällä teiltä esimerkiksi eri tuottajista, niin voisi miettiä, että kannattaako niitä kerätä muuta kuin yhden kerran. Ja sitten se periaate, josta itsekin olette puhuneet, mutta joka myös meillä näyttäytyy aika selkeänä, on se, että mahdollisimman paljon automatisoitua tiedon poimintaa. Tieto kerätään vain kerran ja sitten kirjataan vain kerran ja sitten se poimitaan mahdollisimman automaattisesti ja mieluummin niin, että meillä on eksakti tieto. Ja nyt yksi esimerkki oli tämä terhikki-koodi-asia, niin tämä ei ole ehdotus, mutta tämä on pohdinta, että kun meillä on jokaisella terveydenhuollon ammattihenkilöllä on oma VRK-tunniste, jolla hän on kirjautunut sisään, niin se tuottaisi juuri sen eksaktin henkilön mukaan lukien ne tiedot, jotka hänestä tiedetään tämän VRK-koodin myötä,
Ja sitten toinen tapa on luokitella joka kerta erikseen, onko lääkäri vai muu henkilö, tai sitten rakentaa poimintasääntö sille. Niin tällaisia, näissä kohdissa mahdollisimman eksakti tieto saattaisi joskus olla parempi, kun lähteä mitään omia luokituksia miettimään. Diagnoosi- ja toimenpidetiedot on ehdottomasti kaiken tiedon ydin, ja sen takia niitä koodeja kannattaisi vahvistaa, niiden käyttöä vahvistaa ja niiden kautta välittää mahdollisimman paljon tietoa. Mieluummin koulutaan lääkäreitä kirjaamaan oikeat diagnoosit, kuin koulutaan heitä ymmärtämään, miksi hoidon haittavaikutusluokituksessa on nämä ja nämä kohdat. Ja sitten nämä, että aikaleimoja hyödynnetään, se on hienoa ja tervetullut ainakin meidän organisaation kannalta. Tuosta suhteesta muihin raportointeihin onkin jo puhuttu. Me emme aina ymmärrä, miksi Kuntaliitto kysyy meiltä tiettyjä tietoja ja sitten THL lähes samoja tietoja. Meillä, jos me saisimme sellainen optimaali tilanteen, niin meillä olisi yksi portti, johon me tuotetaan kaikki meidän tiedot. Ja sitten se, että mille tahansa viranomaistaholle se sitten meneekin, niin se ei meitä enää kauheasti hetkauta. Me haluaisimme niin kuin olla vastaamatta monenlaisiin tietopyyntöihin ja mieluummin toimittaa vain yhteen paikkaan, josta sitten ohjautuu tiedot sinne, ketkä niitä tarvitsee. No sitten tästä hyödyntämisestä vielä toivoisin, ainakin tuolla erikoissairaanhoidon puolella, niin kun me haluamme näitä laaturekisterejä edistää, tiedon keruun prosessia voisi valjastaa myös muun strukturoidun tiedon toimittamiseen. Eli tämä tapa ja nämä puitteet on hyvin hioutuneet, ja jos siihen pystyisi liittämään erilaisia valtakunnallisesti yhdessä käytettäviä tietoja, niin sitä voisi miettiä semmoisena tulevana kehityskohteena. Ja sitten tämä raportoinnin nopeus, julkisuus ja jonkinlainen käyttäjäportaali, niin niihin varmaan joskus sitten päästään. Mulla oli tuosta järjestelmästä muutama sana, mutta ehkä meidän ei kannata tätä hirveän syvällisesti tässä käsitellä. Tuosta tuottavuusvertailusta ei nyt voi olla sanomatta, että mua kiinnostaisi tietää, minkälainen sen tulevaisuus on. Tullaanko me vertailemaan tuottajia, millä tavalla, maakuntia, millä tavalla, mihin ne tiedot johtavat. Tämä on aika kiinnostavaa ja suorastaan hykerryttävää, että missä me ollaan sitten muutaman vuoden päästä, kun meitä ruvetaan tuottajina laittamaan sitten järjestykseen sen mukaan, kuinka tehokkaasti me resursseja me käytämme. Valinnanvapauden seuranta, tullaanko sitä tarvitsemaan, kuka sitä tekee ja millä tavalla, niin siinä on myös yksi kysymys, jota saadaan sitten jatkossa miettiä, samoin maakuntien roolia. Eli ei muuta kuin kiitos, ja tämä on tämmöistä kyökkifilosofointia, että monimutkaisiin ongelmiin ei ole yksinkertaisia ratkaisuja, vaikka populistit sitä yrittävät väittää toisin, ja tämä Hilmo-tiedonkeruu on yksi sellainen asia, joka ratkoo monimutkaisia asioita, ja sen vuoksi siinä tulee pysymäänkin tiettyjä haasteita. Kiitos.